Moi! Moi! Mä oon täällä tänään Elan kanssa. Hän on ehkä monelle salkkareista tuttu. Tervetuloa tänne mun kanavalle. Kiitoksia. Ja tänään me testaillaan kauneustuotteita ja muitakin erikoisia tuotteita, jotka on kaikki tilattu tällaisesta nettikaupasta kuin The Plastic Free Shop. Tää ei ole mikään yhteistyö, mutta mä ajattelen, että tää on nyt aihe, joka on tosi pinnalla. Ja minäkin tubettajana olen saanut tosi paljon palautetta siitä, että kuinka paljon mulla on kaikkea muovista asiaa ja kuinka paljon kulutan muovia ja kysymyksiä ja mun ajatuksia siihen liittyen, joten ajattelimme, että nyt olisi kiva testata vähän erilaisia kauneustuotteita. Ootko testannut mitään näistä? Siis en oo. Ja sitten mä itse pitäis ehkä enemmän miettiä, että mitä tuotteet käyttää, että onko niissä muovia ja joo. Niin tälleen, että tää on ihan mielenkiintoista. Joo. Hei, laittakaa peukut pystyyn, jos tykkäsit videosta ja kommentoikaa alle, että ootteko te testannut jotain näistä muovittomista tuotteista. Tää paketti, joka tuli postissa, oli pahvilaatikko ja mä kiinnitin huomiota myös siihen, että tässäkään ei ollut mitään niinku muovia tai mitään semmoista niinku ylimääräistä roskaa, että kaikki oli aika fiksusti pakattu. Ainoa miinuspuoli tietenkin siitä, että ne joutui tilaan netistä. En mä tiedä, siis kommentoikaa alle, jos näitä löytyy Suomestakin, mutta mä en ainakaan nähnyt näitä kaikkia. Jep. Pitäisikö mennä tästä aika vaikka tuota aurinkorasvaa? Joo. Siis tää on niinku tosi pieni. Onko siis tää tarkoitettu naamaan vai niinku? Mä en oikeastaan tiedä. Siis aurinkorasva, jos sä mietit silleen perus aurinkorasvapurkki, niin sehän on semmonen muovinen just aika sininen. Iso. Jep. Sininen just joku. Kyllä. Joo. Okei. Okay. Aika voimakkaan. Joo. Ja tossa on niinku jännä toi koostumus. On. Et sä et niinku pursuta sitä mitenkään. Tänne vähän vaahdon näköinen. Miten me saadaan meidän kynsiin? Okei. Okay. Joo, jos me laittaa sitä vaikka käteen. Tää tuoksuukin eriltä. Tai siis kun yleensä aurinkorasva tuoksuu, niin aurinkorasvalta. Niin tuoksuu. Mutta tää on tosi paksu. Tuoksuu vähän sen rasvamainen. Joo. Ehkä vähän joku semmonen luontofiilis tulee tästä hajusta. Kyllä. Mut joo, purkki ei ainakaan muovia. Ei. Se on hyvä. Siis tää on ihan jees ja mä olen itse asiassa lähdössä huomenna aurinkolomalle, niin tämä lähtee kyllä mun mukaan. En tiedä kuinka pitkälle tää pikkupurkki riittää, mutta no mut meikin alle esimerkiksi. Niin ja kasvoille. Naamaan. Lukeeks siinä sitä suojakerrointa? SPF 25. Okei. Okay. No se ei ihan hirveesti oo, mutta ei. Ja tässä lukee, hassu, että tässä lukee, että hajusteet on. Vaikka niin kuin no ehkä nää on sit niitä luontaisia jotain yrttejä. Eteerisiä. Niin. Tää seuraava tuote on kuivashampoota ja tää on tällaisessa purkissa. Ainoa outo juttu tässä on, että tää kansi on kyllä tässä oikeesti muovia. Katsotaan siis vähän lähemmäs. Mitä muuta materiaalia se voi olla kuin muovia? Siis se on kyllä muovia. Oikeesti, ei se voi olla mitään. Ei se ole mitään muuta. Ei. Ja siis tää on muuten niinku metallinen tää purkki ja tässä on niinku kaikki pahvia kyllä ja paperi, mutta tää kansi on muovia. What? Onko tämä joku vahinko? Siis oikeesti tää on kyllä kauheasti tämmönen vahinko niin tulee tällaiset yritykseltä. Ja siis miten tää niinku saa auki täältä nyt? Kummatkin on kynsillä tälleen. One eternity later. Mutta tää on kyllä siis tää on muovia. Se ei voi olla mitään ei muuta kuin muovia. Ei voi. Okei. Okay. Niin. Haluatko sirotella vasta mun vaan? Toi on niinku jossain maustepurkeissa on, niin, tiedätkö tommonen? Tää on suolapurkki. Joo. Oi! Oh my god! Paljon sitä tuli! Oh my god, sos! Onks sitä ihan sikana? No sitä ihan sikana. Siis kun, kattokaa kun nää reijät on niin näin isoja, nää tosi isoja ne reijät tästä. Apua! Mitä tuntuu älä, tollaset kukkareilta. Ja siis se näyttää sellaiselta niin kun siis kun tämän, siinä lukee, että for dark hair. Oota, mutta saadaan se sitä lähellä tuottua. Joo, mä voin ottaa tosta. Oh my god, näkyykö siis se? Joo, tossa näkyy. Siis se tuntuu ihan sellaiselta, niin kuin, että mulla siis on jotain paakkuja päässä. Siis älä, kun sulla on tästä tumma, mutta on ihan vaalea tää tukka tästä kohtaa. Mä en tästä pöyhii jotenkin. Siis tää tulee ihan miten sattuu. Tää näyttää sieltä mausteelta. Ei näyttää. Tää tuntuu tosi paakkuselta. En tiedä, siis tässä tulee vähän mieleen ehkä kun Lushin tuotte. Lushilla voisi olla tällainen. Yeah. Seuraavaksi meillä on bambu hammasharja. Ja mitä noi oli noi, siis nää hammas. Nää on tällaisia jotain fluorittomia tabletteja, mitkä puhdistaa hampaita. Joo ja siis no, jos te mietitte perus hammastahna tuubia, niin sehän on semmonen muovinen
pötkylä. Jep. Mut toi on tommonen niinku purkki. Purkki, missä on tällaisia niinku, mä voin näyttää. Joo. Tollasia niinku pikkusia tabletteja. Mä näyttää jotain vitamiineilta tai jotain näyttää lääkkeiltä. Jep. Mut joo, toi on ainakin vähän silleen outo. Oi. Ja sitten täällä on tää hammasharja. Ihanasti pakattu. Joo, ja mun mielestä tää oli ihan älyttömän seppä. Siis tää on ihanaa ja tää tulee kyllä todellakin käyttöön. Tosi kivaa. Siis normisti mä käytän ainakin sähköhammasharjaa. Sama. Joten mä en tiedä, onko olemassa jotain bambusähköhammasharjaa. Mm-hmm. Tai muovittomia. Siinä on hyvä bisnesidea jollekin. Mm-hmm. Mutta tää on ainakin superhyvä. Suosittelemme. Voisiko mun maistaa yks tällainen? Maista. Mäkin voisin maistaa. Okei, tää ei jatkuu. Okei, seuraavaksi lähdetään tästä kauneusaiheesta vähän pois. Ja tästä on tämmösiä bambupillejä. Ja tästäkin aiheesta olen saanut negatiivista kommenttia somessa, että kun mä oon juonut muovipillistä. Joten nyt mä oon ainakin, kyllä, olen pyrkinyt kiinnittämään huomiota tähän niiden kommenttien jälkeen. Ja olen ostanut itselleni kotiin pahvipillejä. Ja sellaisia metallisia pillejä. Panostus. Joo. Ja nyt mulla on myös pampupillejä. Miksi tää yksi on tämmöisessä erikoispaketissa täällä sisällä? Se on tämmönen testikappale. VIP-pilli. Mut tää on eri kokoisiakin. Mikä? Puhdistus! Hei, on tosi hyvä. Koska joissa liikkeissä myydään niitä sellaisia, tiedäks, kartokipillejä. Joo. Ja niissä ei oo niinku mitään. Ei oo kaikki jää tänne väliin. Hei, tää on oikeesti sika hyvä. Ja noin erinkokoisia noi pillit. Ihania. Mä kerron tällaista oikein. Nää on kivoi. Mä tykkään näistä isoista. Kyllä. Hei, pitäisikö mä kokeilla juoda jotain joo näistä? Kokeillaan näihin? Joo. Meillä on samispullot. Nää on ihanat. Nää on tosiaan noin mun Get Fit by Eva juomapullot. Ja vaikka me nyt testataan tällaisia muovittavia tuotteita, niin kaikki muovit ei ole kuitenkaan niin pahoja. Joo. Että tääkin on BPA-vapaata muovia, niin siitä ei erity niitä myrkkyjä, mitä normimuovista erittyy. Niin, ja näitähän voi tietenkin aina pestä ja käyttää uudelleen ja uudelleen ja uudelleen. Kyllä. Kun silleen, että ostaisi aina kaupassa vaikka uuden vesipullon. Jep. Kyllä. Mut joo, testataan. Noniin. Kyllä sitä vettä sieltä tulee. Tää niinku maistuu eikä haise mitään. Ei. Tää bambupilli. Ei. Tää on ihan tämmönen tosi kova ja... Joo. Tosi miellyttävä niinku. Joo. Nää lähtee ihan ehdottomasti käyttöön. Seuraavaksi meillä on vähän tämmösiä meikin poistoon liittyviä juttuja. Ja mulla on ehkä tää kaikista niinku mielenkiintoisia juttu tässä. Eli nää on niinku siis Organic Bamboo Cotton Makeup Pads, eli niin kuin vanulappuja, jota voi pestä ja käyttää uudelleen. Mun mielestä tää, jos tää toimii, niin on ihan superhyvä idea. Siis tää on tosi söpöjä. Mut sit se on vaan tietenkin, että kun meikkiä poistaa, niin sitten ne muuttuu sellaiseksi niin kuin niin meikkiruskeeksi. Mutta jaa, so what? Nää on niin kuin erilaiset täältä toiselta puolelta kuin toiselta puolelta. Tää on ihan sika hyvä idea kyllä, koska niitä tulee käytettyä tosi paljon. Mäkin haluan näitä. Joo. Joo. Mä voin antaa sullekin hei himaan näitä testiin. Koska näitä on niin paljon. Joo, kiitos. Ole hyvä. Sitten tässä on mulla kädessä tällaisia niin kuin, mitään topsipuikkoja. Joo. Noihan on siis yksi pahimmista, koska noit tulee käytetty niin, ihan, tulee sikana, ihan sikana. Ja siinä on sitä turhaa muovia. Kyllä. Onks nää niin kuin sit kertakäyttöisiä vai on nää varmaan joo kertakäyttöisiä kuitenkin? Mut se on se matsku, niin kuin, että niissä ei ole yhtään muovia. No tää on tällainen tikku. Yleensä ne on sellaisia, että tämä välikkö tässä tai tämä tikku on niinku muovia, sitten on tuo kumpuli, mutta tämä on niinku nyt bambuu. Bambu ja kotton. Siis onhan nämä tietenkin paljon hintavampia kuin ne muoviset, mutta kannattaa. Kyllä. Ja se on loppujen lopuksi kumminkin aika pieni summa. Niin. Ja mä oon huomannut, että näitä myydään vastaavia esimerkiksi tuolla H&M:llä. On semmoisia, että tämä on niinku pahvia tämä. Ja sitten no sekin on hyvä. Kottonia. Joo. Kyllä. Ja näitä tarvii. Kyllä. Okei. Seuraavaksi meillä on muoviton deodorantti. Ja tää on myös tosi mielenkiintoinen, koska perus deodorantti on aina semmonen muovinen. Mm. Tai sit se spraypullo. Kyllä.
mutta siinäkin on yleensä ne korkit ja kaikki aina muovia. Niin on. Kyllä. Mut mä voin kertoa teille salaisuuden, jonka mä oon kyllä kertonut itse asiassa yhdellä toisella videolla, mutta sä et tiedä tätä. Kerto. Mä käytän miesten deodoranttia. Oikeesti? Kyllä. Mä käytän Axea tai jotain semmoista. Koska, joo, siis koska musta tuntuu, että se pitää ja peittää paremmin. Ja mä käytän myös miesten shavereita. Mäkin käytän itse. Joo. Joo. Ja siis en mä niinku, ei kukaan oikein sanonut mulle, että mä haisisin mitenkään mieheltä. Haisinko mä nyt mieheltä, kun mä oon tässä? Et. Muuten vaan pahaa. No joo. Ei vaan siis oikeesti siis. Mä oon jotenkin, en mä tiedä, voiko se olla totta, että pitääkö se oikeesti paremmin? No ehkä. Niin. Ehkä jotenkin miet, tai en mä nyt se on väärin sanoa, että miet hikoilee niin. enemmän. Niin, niin. Mut ehkä se on jotenkin kuviteltu niin, ja sit niillä on enemmän jotain niin. pitoa. En mä tiedä, siis mä oon käyttänyt varmaan 3 viime vuotta jotain niin. Axea tai Niveaan jotain semmoista. Niissä on aika semmonen niin kuin perusti, että se tuoksuu. Ja ne jotkut tuoksuu kyllä niin hyvältä. Joo. Ei mättä muja seurailee mua täällä. Mut joo, mitäs tää meidän muoviton dödö? Tää on niinku... Ei oo hirveen semmonen niinku häppönen tää paketti. Niin. Tai semmonen niinku mitä nappaisi. Joo. Heti ensimmäisenä niinku se hyllystä. Avataan se. Tää on kartonki. Joo. Eiks se oo? Ja se oli kans vegaaninen. Tuolla on niinku toi logo, joo. Joo, naturaalia. Hyvät pH-tasa painoarvot. Kyllä. Kaikki on kohillaan. Kyllä. Tää pitää... Miltä se? Haisee samalta kuin ne pastillit. Pastillit, jotka vielä maistuu tuolla. Se ei hamparrakosiin. Joo. Tää pitää työntää niinku täältä pohjasta vissiin. Aa, et sitä ei niinku pyöritetä. Ei. Ei. Okei, toi on cool. Tää on miten cool. sä saat sen nyt alas tälleen vai? Aina sitä. Minä. Joo. Joo. Kyllä. Okei. Okay. Erikoinen. Toi on erikoinen, mutta ehdottomasti testaamisen arvoinen. Kyllä. Toiseksi viimeisenä juttuna meillä on muoviton huulipuna ja tää on pakattu tämmöseen ihme kääryleeseen. En tiedä miksi, koska tää tulee olemaan myös muutenkin niinku paketissa. Niin vähän turhaa roskaa. Plastic free shop. Te roskatte turhaan. Liikaa paperia menee. Aha. Vegan lip gloss sugar plump. Ja tää on siis, mitä matkuu tää on? Onks tää pakki? Vai kartonki? Joo. ASMR. Hei, tää on ihan sika ihana. Ihanaa. Ja siinä tulee vähän tuollaista niinku kiiltoa. Joo. Myöskin samalla. Joo. Siis tää on ihan superkiva. Ainoa, että tää sotkee aika paljon. Musta tuntuu, että tätä voisi ehkä jopa säilyttää jääkaapissa. Koska nyt kun täällä on niin kuuma, niin musta tuntuu, että se jotenkin sulaa. Niinku sulaa. Kyllä. Mut siis tää on tosi kiva. Tää on ihana tämmönen niinku pehmeä tuntonen. Ja tässä lukee, että tässä on kaikki öljyä, kookkosöljyäkin. Ja joo. Se kosteuttaa myös huulia. Ja niitä oli siis kaikki eri värisiäkin, että tää nyt oli vaan joku, mä en tiedä miksi mä oon ottanut tämän värisen, mutta toisaalta tääkin on ihan kiva. It looks good. It looks good. Yes. Ja viimeisimpänä, mutta ei vähäisimpänä, tidi! Vessapaperi. Meillä on vessapaperi ja tätä me emme nyt teidän harmiksemme tässä testaa in action. Sorry. Mutta me voidaan kertoa tästä sen verran, että tää on siis tosiaan täältä samasta nettikaupasta. Ja tässä luki, että tää on 100% kierrätetty vessapaperirulla. Ja että näistä menee 50% tästä tuotosta. Menee johonkin tämmöiseen... Hyväntekeväisyyteen. Joo, jotka auttaa... rakentamaan vessoja ihmisille, jotka tarvii niitä. Oi, ja tota, yli $1,000,000 on lahjoitettu sinne ja 67 000 puuta on säästetty näiden ansiosta. Yes. Ja joo, nääkin on siis Englannissa valmistettu ja about 2 € maksaa yksi tollanen rulla. Pitäisikö meidän vielä avaa se ja katsoa? Tää on ihana niinku paketissa. Joo, siis mun mielestä on ehkä enemmänkin silleen kiva tilata vähän niinku hyväntekeväisyys niin, mielessä. Niin, eikä niinku ehkä niinkään, että sä alat tilaamaan sun jokaisen vessapaperin, vaan yksitellen tuolta silleen. Aivan. Toi on kumminkin aika kallista. Ja sitten toi niinku postitus ja kaikki on vähän turhaa. No tää näyttää ihan normaalilta. Ihan normaalilta. Mä kuvittelin, että se on joku semmonen likainen, ruskea, tietä, joku kierrätetty. Joo. Tää on siis ihan siis... Ihan siis niinku pehmeäkin. Tosi ohut yks tää slice. Niin jo. On tosi, tosi ohut. Kyllä ohutta. Tosi ohutta. Et todellakin säästää niinku puita kyllä tää. Joo. Ja tää kestää varmaan hiukan. Joo. Kauemmin kuin normi. Tälle isot suositukset.
Jees, tässä oli kumminkin tää video tällä kertaa. Toivottavasti tykkäsitte. Mä laitan meidän kummankin somet vielä tonne alle. Käykää ottaa ne haltuun. Me voidaan jatkaa tuolla kommenttiboksissa keskustelua näistä aiheista, koska olisi tosi kiva kuulla myös teidän mielipiteitä. Ja ehkä sitä kautta oppii itse jotain uutta aiheeseen liittyen. Ja te voitte myös oppia sieltä uutta. Kyllä. Ja tosiaan me tehdään nyt mun kanavalle myöskin Q&A-video. Kyllä. Niin, menkää katsomaan sekin. Joo, mä laitan senkin tonne alle. Yes. Me nähdään seuraavassa videossa. Moi moi! Moikka!